Se on morjensta. Elikkäs Viriltä ja Varalta tuli paketti. Tässä on niinku 6 gramman. Ja tässä on tää Dr. Pullöy sen nimiseksi, niin tota rulliksi nää pitäisi olla semmoitte, että niinku toi kiihtyvyys on niinku tasainen. Elikkä niinku, että nää niinku on vastaa niinku kevyitä ja sitten painavia rullia niin kuin yhtä aikaa, eli se keskipakoisvoima nämä nousee eri lailla siellä, niin kuin siellä variaattorissa, niin tulisi vähän kiihtyvyyttä ja niin päin pois. Sitten on tämmönen, en tiedä, tämä oli 39 halka sieltaan tämä, onkohan se liian iso, en mä tiedä, ihan napsakkaan näköinen. Siinä on ollut tota sitä vikaa, että se ei oikein vakioilmanputsarilla kunnolla saa ilmaa. Meidän tukehtuu. Tyhjäkäyntisuutin, niin tota, tämä vähän isompi laittaa. 3,5. Mä en tiedä, onko se 30 vai joku 3,2 vakioina. Joo, ja sitten tämä hässäkkä. Mä en tiedä, että jos mä virittelisin jotenkin, niin tota, tähän. Näin. En tiedä, aika hauskan näköinen viritys. Siitä nyt tuskin mitään hyötyä on, mutta saa nähdä. Kaikkea kivaa sitä aina tulee tilattua. Tämä on ihan hienon näköinen. Ja se pakoputkisto, niin tota, se tulee Englannista. Mä katsoin United Kingdom. Niin tota, se pakoputkisto äänenvoima, niin se tulee just olemaan tämmöistä niinku hiilikuitugrafiittin tämmöistä lakattua pintaa se äänenvoima. Niin putkisto siihen paremmin hengittävä, kun se on ihan tukkonen toi, millä on 10 tonni ajettu ja se niin päin pois. Ei tässä muuta, se on morjens. Jodin. Elikäs näitä. Dr. Pulley. 6 gramman rullat. Kevy. Kutoseen. Kymppituumaseen, tai siis noihan on yleismallin, kyllä ne käy 2-tahtisiinkin. Joo, tää kuppa vaan auki tästä. Näin. Juu, se aukes hyvin, koska siitä ei pitkä aika, kun mä vaihdoin sinne rullat. Mutta mun mielestä siinä kärsi toi kiihtyvyys ihan. Se vaan kiihtyi sellainen tasaisesti, ettei se sellainen niin äkäisesti lähtenyt, että nää on sellainen, että tää jakaantuu tää keskipakoisvoiman kanssa sillain, että pysyisi se nopeus ja sitten kiihtyvyys balanssissa, eli molempia olisi toi Bendix-ratas saa olla tossa kiinni, toi pultti pyssyllä auki ja näin. Jälleen. Sitten vaan katsotaan, että lähteekö se siitä hyvin. Vai onko jämähtänyt? Heti lähti. Heti lähti jo tuosta. Kuten näette, siellä on helvetin moskiitot. Ara kun ihan uusi variaattorin kello. Tää Suomen kesä on kyllä yksi perseestä, että hyttysiä ja vesisadetta ja niin päin pois. Bendix-ratas saa olla siinä. Nyt toi tosta Prikan kanssa. Onko se hieman lämpöä jopa ottanut? Tää oli ihan kiiltävä. Hyttynen helvetti. Joo, siellä on hilppeet. Joo, pitää katsoa ne. Jep. Tämmönen niin kuin Narako performance. 200 kilsaa ajetut
rullat ja yhdessä kohti näkyy jo pientä kulmaa. Onkohan se sitten, mulla kyllä on toi tossa toi tötterö, että se saa siitä happea ja jäähdytystä, mutta mä vaihdoin silloin kuukausi sitten. Joo, tossa niin kuin kuten näette, niin on mennyt hivenen, niin tarkentaisiko tää? Joo, tosta on mennyt vähän tasaiseksi tosta päältä. Että tämmötteet nyt sinne sitten. Mä en muista mitä se Jore 1961 suositteli, jotain alumiinitahanaa tänne, että se vähän voitelis. Mä en nyt uskalla, kuparitahanaa ois, mutta ei sitä, mä en uskalla mennä nyt mitään laittaa, mä vaan putsaan tän ja laitan noin paikoille ja that's it. Jees. Tosta näette. Jumalauta, 200 kilsaa ja noin paljon kulunut. Miten on mahdollista? Ja nää on vielä ihan merkki. 200 kilsaa ja niin tää ne osoittaa. Ton verta kulunut tosta. Olisiko pitänyt jotain alumiinitahnaa olla vai mitä se Jore suositteli? En tiedä. No niin, siinä nyt näiden kaverusten pitäisi olla. Varmistin vielä tuolta YouTubesta, katoin pari videota, että kuin että meneekö noin ihan tasaisesti tohon sitten, ettei tuu mitään komplikaatioita pääse syntymään. Jep. Sitten tää vaan tohon noin ja takas ja ei kun koe ajamaan. Noin. Siellä se nyt on ihan nätisti. Hollilla ja Dr. Bullet siellä. Et kytkimen kunnosta yhtään uskalla mennä niin sinne koskeenkaan, kun ei ole ainakaan mitään sieltä. Ei ainakaan tää on luistanut ollenkaan. Ja hihnaa ei edelleenkään tarvi vaihtaa, sujaa hyvässä kunnossa. Jees. Ei muuta kuin osia takas paikalle ja vanhat sivuun. Noin. Nyt se on pultattu kiinni. Tässä on muuten uudet tupot tai tupet. On pitoa vähän enemmän näissä kumisissa. Ihan tyylikkään näköiset, tuo vähän ulkonäköäkin. Tuo virta on päällä, just kävin tankkaan tossakin. Uudet takavilkut. Tommatteet on aika pienet. Joo. Toimii ihan hyvin. Ihan hyvin. Kokeillaan nyt, lähteekö tää Black Devil käyntiin. Se on tyhjäkäyntisuutin, mutta aika pieni, niin sekin pitäis vaihtaa. Ootas nyt, tää kamera laittaa siksi aikaa tuohon. Hyvin käy ja venttiilit ei napsita. Tänne tulee jossain vaiheessa, mutta täällä on 90 pääsuutin, niin tulee 3-5 tyhjäkäyntisuuti. Sitten tänne tulee ei power filteri vaan semmoinen. Sitten tää saastelaite lähtee tästä helvettiin. Se on ihan turha. Niin on nytkin sammuu jo. Siellä on Dr. Bullin iso rulla.
Joo, näihin kuviin ja näihin tunneihin. Juu, näistä mä sitten kehittelen jotain. Ja sain niin ihan toimimaan ne Dr. Bullet. Joo. Mä en tiedä, että tästä tulee aika hassun näköinen tapaus. Jotenkin tollain noin ja näin. En tiedä sitten. Ihan turha kapistus. Autossahan tää nyt ehkä voisi olla enemmän hyödyllinen, mutta en tiedä sitten. Se vähän sen röpöttää joo, niin 90-sellä suuttimella niin, ja vakioputsarilla, niin jos tämmötteen sitten laittaisi siihen. Imuääniä nyt vähän tulee, mutta kun siihen tulee kyllä toi Briteistä tulee se uusi pakoputkikin, niin joo. Mä voisin itse asiassa käydä vähän sitä koeajamassa ja sun muuta. Juu, morjesta vaan. Tässä olisi pieni testin tynkä, mitenkä Baotian Fude ottaa nytten uusilla rullilla ja uusilla vermeillä kierroksia. Melkein kuin kaksi tahti. Mä sanoisin, että kyllä se kiertää semmoitteet, että niinku reilu 8000 kilometriä. 8000 kilometriä, kun 8000. 8 tonnia viiva 8,5 tonnia kiertää. Että tää hitaasti antaa kaasua vaan. Käsistä. Ei se pysy tässä jalalla, mutta kuten huomasitte tuossa aikaisemmin, niin mä annoin sille hitaasti kaasua, niin siellä kerkiää variaattorin liukurullat, ne uudet, niin ne kerkiää mukaan ja niin päin pois. Ja virulauta kyllä se kiertää. Ei nyt ihan sitä 9 tonnia, mutta kova on kierroskone on. Näin. Ja tankki aina täynnä. Okei, seuraavaksi voisi testata varashälytintä. Elikkä tosta laitetaan lukkoon. Tosta sen saa auki. Katsotaan niin kuinka kaukaa mä saan sen lukkoon ja auki, että tää ottaa tää kaukosääli. Siihen on nyt varashälytinkin asennettu. Tuleehan siihen kaikkea muuta, mä rakentelen koko aikaa. No se on tuolla nytte. Pip. Ja auki. Tossa on niinku 50 metriä.
Nyt tää on joku 70 metriä. Ottaa vieläkin. Tää on aika kaukaa. Nytten taitaa olla lähemmäs 100 metriä. Ottaa vieläkin. Laitetaanpas hälyttää. Siellä se on. Elikäs joo. Semmonen. Ihan tässä mukana. Kätevästi on ja kaikkea muuta siihen. Just niin kuin sanoin, Briteistä tulee uusi putkisto. Ei tule Kiinasta tällä kertaa, tulee ihan United Kingdom. Ja nyt kun laitetaan tää varashälytin päälle, niin kokeillaanpas, mitä mä tälle tekisin. No, heilautetaan vähän. Sitten jos sitä pitempää heilauttaa, niin sen pitäisi pitää huutaa enemmän, kauemmin. Joo. Elikkä semmoitteet herkut on tässä nytte. Sitten tuohon niin olisi saanut tuon kaukostartin, mutta sillai. Ja noin niin kuin mä näytin nämä takavilkut nää, niin ne on remotteet. Ja nämä gripit on ihan jees. Siinä on pientä ja vanteisiin tulee uutta hohtoa. En tarkoita pelkkää rengastussia, vaan ihan muutakin. Tuohon tulee kunnon putki. Siitä muuten huomasin. Jaa, tääkin mä ihmettelin, että mistä rämisee, niin toi on toi. Vittu, se on muuten kuuma toi putki. Toi kumitötskä on tuolta irti. Tällä viisiin. Ja sitten mä en tiedä, mä en tänään laita sitä Hämeenlinna, Lempäälä Hämeenlinnan risteilyreissuun niin tuonne tupeen valitettavasti, koska se on 8 gigatavun pituinen ne tiedostot. Ja sitten kun siinä on se oma aika, kun leikkaa ne sillain yhteen pötköön, niin vähän esikatselee, niin. Tää oli tässä paska. Mä en tiedä, että tää voi maksaa pirusti, niin tätä faijankaan yritettiin saada auki, niin ei. Tää on hapettunut kiittää jarrunestesäiliö. Pitäis niin noin jarrunesteet vaihtaa ja etujarrupalat. Pitää ostaa tää koko. Jarrusatula on ihan ok. Jees, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.